Moi. Arvaa, missä mä oon. Arvasit varmaan jo. Mä oon mökillä. Jälleen kerran. Olen syönyt irtokarkkia. Joten kiva, että oot mun mukana. Pikku on tehnyt tärkeimmät ostokset, eli irtokarkkiostokset. Vallo teki mulle tervetuliaisdrinkin. Hyvä. Onks kaikki hyvin siellä? Ei. Onks kaikki hyvin? Sulve on nyt joutunut vähän kokemaan kovia. Ne antaa sen nyt temmeltää tuolla ihan sitä ei saa nyt yhtään sitten. Ei saa häiriköidä. Ei saa häiriköidä ja ei saa kyseenalaistaa nyt yhtään mitä toi tekee tuolla, koska se on niinku silloin pikku mentibii päällä. Mentibii. Siis tää meidän mesta on niin upea. Meillä on tämmönen hieno holvisauna täällä. Ihan siis fantastiko. Ja sitten tossa meillä on palju. Ja tässä meillä on ihan tavallinen kuikanpelto. Tässä meillä on ihan tavallinen snuikero. Ai oikeesti, so original and so normal. You wouldn't believe it oikeesti. Kaikki on todella normal oikeesti. Kaikki on vitun hyvin oikeesti. Joo, jos teillä on jotain työpaikkoja snuikerolla, niin ottakaa yhteyttä. Snuikko on tosi sanavalmis. Ja... Mä oon oikeesti tosi sanavalmis ja oikeesti valmis tekemään tosi raskasta duunia, paitsi jos se on niinku oikeesti raskasta. Niin... Mutta siis silleen niinku mukavaa duunia jaksan tehdä ja silleen, että mä oon mukava työkaveri ja sitten jos joku alkaa vittuilee mulle, niin sitten mä kyllä itken pikkasen. Eli siis loistava kuukauden työntekijä. Ottakaa. Ottakaa. Mä oon sen suosittelija kanssa. Noin. Mä oon sun suosittelija. Kaikki on hyvin oikeesti. Pelataanko me tänään sit saunaklonkkua? Mä oon niin ready olla saunaklonkku. Petterin kanssa, että siinä ei mahu edes sormi väliin. No voidaan ottaa joku ohuempi tikku. Mä oon harjoitellut tätä koko elämäni, siis ollakseni klonkku. Ja myös sitä ylhäällä siis mä luulin, että saunaklonkku on se, joka heittää löylyä. Tippi oikeesti. Noni. Kaikut, niin mä menen pesen ne uudestaan. Mä menen. Tää on ainakin 40 aste. Ai, ei tässä voi olla. Onko se noin kuuma? On. Se on kyllä kuumaa se. Pitääkö sen sitten antaa jäähtyä? Käydään katsoa, että onko tuulta. Sehän roihahti. Sehän kuulkaa roihahti. Niin kuin vanha kunnon. Jos mun kamera ei saa kosteusvaurioa, niin pysy kanavalla. Ensimmäinen aamu mökillä. Klink, klink. Mökillä. Ja Vallu sitä on tehnyt meille oman versionsa aamupalasta. Hei, toi ei saa näkyy. Wow. Meillä on vähän tällainen sotkuinen pöytä tässä, mutta se kuuluu asiaan, niin turha kaunistella. Oi, vitsi, tää on pehmeetä. Hitto, mä rakastan munakokkeliin. Soku, munakikkeliä. Ja tuolla on majoneesiakin tuolla kaapissa. Majoneesina muusina. Oi vitsi, tää on ihanaa. Oikeesti hyvä ruoka parempi mieleen. Mitä materiaalia tää rinkeli on? Voi rinkeli. Ihanaa. Vesi rinkeleitä. Klikeri klak ja klakeri klak. Märkä uikari piristää. Ai niin joo. No niin, lähetään. Oi että. This is life. Kattokaa tätä. Mä otan yhden. Mä otan ton. Tsekkaa tää. Eli sieni fit check. Muista aina tunkea tänne
housuihin, paita, kumpparit, yoga pantsit, hyvät taskut pitää olla. Katsotaan kuinka kauan kestää, että minä hävitän tämän veitsen tuonne metsään. Voi olla, että se häviää 5 minuutissa. Voi olla, että se häviää 5 sekunnissa. Kukaan ei tiedä. Paitsi Big Boy. Huhua. Olen metsässä. Ihan pieni epätoivo iski aluksi, että ei täällä ole mitään. Mutta sitten minä löysin sienen. Ja näitä on täällä aika paljon. Klikedi, klikedi, sieniä. Paljon. Oikeasti kun pitää siis katsoa. Tästäkin näkee silleen, että ei tossa oo mitään. Mut sit kun oikeesti alkaa katselemaan, niin kyllähän siellä nyt sitten on sitä. Ihan hyvä saa. Oho. Kuivahtanut pieni mukaan. Ihan hyvä saalis niin kuin tälleen näin nopealla aikataululla. Ei mulla oltu täällä kuin ehkä vartti. Oletko vähän kuivahtanut? Onpa hieno. Siis mikä next level taikametsä tää on? Pikku! Vilkuta kameralle! Joo! Hito hirvikärpäset. Very demure. Oi, kattereli! Oikeesti mä rakastan sienestystä niin paljon. Tiedä, miksi mä tykkään tästä näin paljon. Ehkä se on siksi, että tää on ilmaista. No ei sen periaatteessa. Hyi, onpas ruttana. Hyi, tää on ihan tällainen. Kyllä jotenkin sille, että se on metsässä ja se on ilmainen. Ja sitä pitää etsiä. Vähän niin kuin jotain jossain pelissä silleen. Löydä seuraava etappi. Niin mulla on silleen löydä seuraava sieni. Jälleen kerran painotan sitä. Jos menette sieneen, te on pakko pitää silmät auki. Huomasitko jo, missä ne sienet on? Täällä on ihan selkeästi valtava. Kato, tsekkaa. Tsekkaa, mikä sieni. Tällaisia, kyllähän niitä niinku nää. Tää oikeesti, tää vaatii niinku harjoittelua. Että näkee, tää on tällaisia ihan fucking valtavia sieniä. Sitä metsä näyttää jotenkin ihan next level oudolta. Mut tulee mieleen jotenkin Twilight ja helvetin korkeat puut. Kattokaa miten pieneltä pikkukin näyttää tuolla. Wow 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 wow! Kuka saaliin keräsi? Ai sinä, Peppi. No aika paljon keräsin itse kyllä. No me kerättiin kyllä varmaan 600 grammaa vähintään. Snuikku keräsi 600 grammaa. Kling, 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 kling. About. Arvatkaapahan mihin, että mihinköhän me ollaan menössä nytte. 5 pisteen vihje. Tämä ei liity siihen mitenkään, vaan jotkut ihan muut jutut tässä. This is a very hired dog backseat. 3. vihje ei liity näihin airoihin, vaan liittyy vahvasti tähän. Et ikinä arvoa. Minä olen löytänyt katiskan. Tänään! Siis parasta olisi, jos me löydettäisiin vielä rapumerta. Mutta me heitetään toi todellakin tuonne veteen. Sontari. Ilmasta ruokaa. Obviously. Ja olemme kilttejä tyyppejä. Meillä on 4 fucking pelastusliivit tässä, vaikka tuo järvi on semmoinen, että mä voisin uida sen päästä päähän 1000 kertaa. Mut joo, ollaan tällaisia, joten loppuu sitten se ininä kaikilta besservissereiltä. No, en jaksanut irrottaa niitä siitä. Chikili. No niin, keitäs te olette? Mä oon Survel. Mä oon Pyrdur. Survel ja Pyrdur. Mitäs te olette tullut tänne tekemään tänään?
Me ollaan tultu rakastumaan. Jaa, tärahaa. Vai niin. Mites Piudur, mitäs fiiliksiä tää herättää, että sulla on noin vanha nainen? No siis Piudurhan itse asiassa ei tykkää edes naisista, että tota, sen takia me tänne ollaan tultu siis. Eheyttämään. Niin. Niin, niin. Ja kuitenkin tässä on suunnitelmana, että me rakastutaan. Niin. Toivon niin. Parasta kuitenkin, kun tänne veneellä ollaan kuitenkin päästy. Tätä me ollaan mietitty jo tosi pitkään Piederin kanssa, että tultaisi tänne. Niin, ja rakastuisitte järvellä. Joo. Mut Piederhän siis oikeastaan aika paljon silleen dislikeaa loppupeleissä mua, että tota, me toivotaan, että se muuttuu tämän reissun aikana. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Kiitos. Mihin tää tulee? Tää ihan omaan keittiöön. Kuuletteko taustalla tuolla muuten avun pyynnön? Avun huudon itse asiassa. Se on ihan vaan ilosta huutaa siellä. Se on vaan silleen wuuu. Ja teidän faija ilmeisesti työntää nyt tätä venettä. Joo, tässä. Joo, isi tuli messiin. Eheyttämään poikansa. Hyvä. Onko haluttu lähettää terveisiä tai mitään tällaista? Terveisiä äitille. Isi on tässä. Isi on täällä näin, että ei se ole lähtenyt minnekään Los Angelesiin tai minnekään tollaiseen. Nature. Nature all around. Jaha, taas tämä haastattelusta vissiin alkoi, että no niin, nyt ollaan päästy semmoiset 3,5 metriä tuosta rannasta, että Petteri, miltä tuntuu? Alkaako se naisen kiinnostelemaan jo vihdoinkin? No, nyt kun ollaan näin kaukana kuin mihin kotoa, niin vaihtoehdot vähenee. Niin. Pitää vähän ehkä avartaa tätä niinku maailman. Tämä kuulostaa niin hyvältä. Niin, siis kelaa. Me käydään heittää se katiska tuonne jonnekin, niin sitten saadaan ehkä ruokaa yli huomenna. Me oltiin tässä ihan muutama minuuttia ja heti pikkupojalla nykäsee. Oo, miten kaunista kuvaa tulee. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Niin mä heitän sen. Mitä? Pikkupoi ei saanut näköjään kalaa. Hei, tässä on nyt sitten näitä ihme mehukoita. Ruohoja sitten kohtana typpäsee kiinni ruohoon. Kala, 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 kala. Ei. Mitä? Pääskö se pääs? How? What do I do wrong? Eikö sen vastaisku sille? Siinä on jotain klimppiä tossa. Haluatko ottaa sen pois? Vetikö se pohjaa? Onks pelkkää klimppiä vaan? Onks siellä valas? Hei, kelatkaa horot. Onks siellä valas? Tulee tuo ruoho. Tää on tietysti kans niin beautiful tähän suuntaan, että ihan nopeen lyhyen haastattelun sulle. Pakko myöntää, että mulla on kyllä aika ujopissa välillä. Mä kuitenkin kuulen sen striimin tässä koko ajan. Etkä kuule, mä oon vielä aloittanut, Bruder. Kuka täällä striimaa? Sulve, onko jotain, mitä sä erityisen paljon haluat tehdä tällä mökkireissulla? Tikkupullia. Miksi haluat tehdä tikkupullia? Mä oon kantanut noita, mä oon tehnyt siis meille kolmelle tikkupullat ensimmäisellä meidän teltaretkelle. Mä tein kolmelle tyypille tikkupullat valmiiksi. Kaikki ainekset on sinne mitattu YMS. Ja me ei ole tehty niitä millään reissulla. Ei sillä ensimmäisellä, ei toisella, ei kolmannella, ei neljännellä. Mutta joka kerta ne on ollut mukana. Ne on tälläkin hetkellä mukana. Eli ne tikkupullat on tehtävä. Joten stay tuned. Joo, niin mä oon tästä cloudborstaillut tuossa noin kahta pilveä. Tiedättekö, että energioilla te voitte räjäyttää erilaisia pilviä. Nyt mä seuraavaksi mä räjäytän ton ison pilven tuossa. Mä haluan vetää selkäplätsiin. Ei kyllä riitä paljon. Raikoksä siinä loppumatka? Kyllä mä pääsen oikein ylös. No niin, pull up. Muscle up. Ei täältä. Mä oon jo puoliksi täällä. Good baby boy. Aha. Moikka. Hyvästi. Moikka. Hyvästi. Oli oikeesti kiva, kun olit täällä. Oli fucking nice, Tippi. Sulvei. Auta mua. Peppi, I'm the last person on this Peppi, you do your own choices oikeesti.
Sä päätit tän. Ja sä olit tietoinen näistä ongelmista. Mä kerroin sulle nämä ongelmat, sä olit tietoinen siitä. Nyt pääset itse ylös. Perkele! Kato! Auna tureltuin tähän. Beautiful figure oikeesti. Tästä tulis tosi kaunista kuvaa tou. Mä oon ihan vitu hengestynyt. Jos periaatteessa lähtee takas tonne veteen, että mä en ole näin vitu hengestynyt. Mut siis, you look pretty doing it. Plätskä, etteikö sulla ihan. Sä oot märkä. Mä oon moist! Not very demure. Paha paikka. Mä märännyt mua, poika. Molemmilla oli ihan sama ilmeet. Cute as hell. Tätä millä käytä ty... Se on koko sillä tavalla, että nyt myö lähetään paikalliselle kirjastolle. Ei kirjastolle. Meillähän oli tällainen, mutta vähän hienompi. Nahkasortsit. Voidaanko ostaa kaikille uudet paidat? Voidaan. Sain 13 nyt. Ei tää enää auta paljon. Nyt mä pääsen vihdoinkin koittaa tätä mun syntymäpäivälahjaa. Kun viimeksi jäi matka hiukan lyhyeksi. Well, the look of concern. Naulaan! Katsotko, tää on naula ollut tossa. No niin, nyt tulee L-varoitus. Tää on snuikun jalka nyt ja verta on. Voit skippaa vaikka 5 sekkaa eteenpäin, jos et halua nähdä. No nyt se veri just lähti pois. Okei, ei ollut L. Tuohon astui naulaan. Tuohon meni. Kyllä meillä niinku oikeesti sattuu ja tapahtuu täällä koko ajan kaikkea. Mullakin on tullut hirveä paljon incidentti tuohon. Kyllä kaikki järjestyy, kyllä kaikki. Eli tietovisa. Kuinka monta ihmistä on päivittäin Tokiossa, mukaan lukien turistit? Tokiossahan on maailman vilkkain se kävelykatu, jota ylitetään 2000 ihmistä per päivä. Mä oon kattonut Santeri Vili. Niin mä katson sen videon. Santtu. Katoin Santtu. Niin se sanoi, että 2000 ihmistä kävelee tästä näin. Se on enemmän. Kaksi.
200 000. Mutta Tokiossa mä vastaan, että 1 000 000. Mitä pikku? Mitä sä sanoit? Mä sanon 1 000 000. Ei riitä kyllä. Ei toivottavasti riitä. 5 000 000. Kasvoit vastannut. 3 000 000, 5 000 000. 3 000 000. Se olisi ollut mun vastaus. Ui jumma! Noni. I like it when I cry. Suven kädessä käveli keltamusta hyönteinen. Mikä on sen hyönteisen nimi? Vinkki. Tämän niminen bändi on olemassa Suomessa. 22. Oikein. En ole koskaan paistanut näin paljon sieniä kerralla. Oho! Muistakaa, että lettujen paistaminen ei ole mitenkään nopeata puuhaa. Me aloitettiin, että lettujen paistaminen varmaan 15 tuntia sitten. 6 mun mielestä. But do you like? Is it good? Does it need any sauce? Tässä on kantarille pekonikastike. I make a little roll here. Mitä se on siinä? Here. On se majoneetua. Tarviiks muuta kuin majo? Cream fries. Ehkä joku cream fries. Tässä on meidän tämän päivän ruoka. Looks very nice. Sitten mulle lähetettiin Irlannista lihaa. Niin tällainen. Tomahawk. Harmi vaan, meillä ei ole lihamittaria, niin nyt täytyy pray, että toi ei pala tai jää raaksi. No niin, nyt mä esittelen suikerolle ja teille tämän paikan pöytäliinat. Käky! Vakstuukkia löytyy. Sitten löytyy... Mä ehdotan tätä. Niin, no se kyllä vaikutti. Pitäisikö meidän sitten laittaa kans tällaiset placematsit meille? Joo. Joo. Sen verran hienoa lihaa tulossa. Mulla lähetettiin 2 tomahaukkia, 4 ribaita ja lohta. Miksi Irlannista? Miksi me lähetettiin niin paljon? Ihan vaan just because you're a fun lady. Joo. Se tyyppi oli, lähetti ensin... Se lihakaupan omistaja tai joku lähetti mulle vaan reelin, missä se esitteli niitä lihoja. Sitten mä olen vaan silleen vaan, että yes, please, send me. Ja sit se sendas. Ne tuli lampaan villaan käärittynä Suomeen. Hello. Now we are making lihaklimppiä tässä näin. Tulee vähän liian pippurista nyt. Merttiin. Suoloo. Suoloo, elämän suoloo. Helvetin hyvän näköinen klimppi. Meillä on laatu hiiliä, superior quality. Minä sain nämä, kiitos vaan. Tähänkö mä lenkkeen, joo, vai mihin mä lenkkeen? Kuumalla liekillä. Voiko tästä päästä irti? Varmaan. Eli ihan ensimmäiseksi tässä näin niin kun poltellaan tota pintaa kiinni. Itse noin hiiletkin tuoksuu hyvältä. Laatu hiilet. Tällä on laatua. Ja kattokaa meidän muitakin, tällaisia ihania kasviksia täällä. Mä kyllä vähän luulen, että se menikin se yli. Kyllä se vähän tuntuu yliltä. Jep, mutta se puristaa ton läjään. Jos mä otan tuohon rasvaan ja laitetaan tuohon. Joo, rasva pitää klöntsäyttää. Sehän mä saisin sen. Tää on siis mun lempiruokaa. Sulkku kerran vetäs tollasen lemuluden naamariinsa. Se oli siis vadelman sisällä ja en mä niinku tienny. Mut siis maistui ihan 100% korianterilta. Aijaa! Sen takia mä en tykännyt korianterista pienana. Nyt selviää, tuliko tuosta lihasta hyvää vai ei. No oli. Kyllä on hyvän näköinen. Nice. Ei, nyt tuli kyllä aika hyvä väri. Ihanaa toi neste. Nyt mä maistan makurasvaa. Tomahawkia. Ihanaa. Harmi, että meni ylikypsäksi, mutta ei, muuten ei ole mitään valitettavaa. Muuten tää on ihan perfect.
Ja nyt selviää, tykkääkö pieni koira saunasta vai ei. Ei tykännyt. Koira ei tykännyt saunasta. There's something in my-